Moi. Moi. Mikä sun nimi on? Mikael. Kuinka vanha Mikael oot? 5. Mitä sä oot piirtänyt? 6. Sitten vene. Sitten puu. Ja maata. Okei. Siinä on vene. Tykkäätkö sä veneillä? Käykö sä kesällä veneilemässä? No, en oo oikeastaan. No, mitä sä meinaat tehdä jouluna? Mä oon leikkinut ulkona meidän kotona myös. Okei, mitä sä leikit sitten? No, mä oon leikkinut mun kotona mun kuormutilla. Ai, sulla on kuormuri? Kotona. Joo. No, mitä sä, Mikael, toivot joululahjaksi? Kaukoohjattava. Kaukoohjattava minkä? No, joka menee vedessä. Ai jaa. On semmoinen olemassa. Okei. Aikaisemmissakin joulukalenterin luukuissa on joku toivonut kaukoohjattavaa sellaista, joka menee veneessä. Mikä sun mielestä on kaikkein parasta joulussa? Kun joulupukki tulee jäntä lahoihin. Onko se joulupukki pelottava? Ei. Se onkin ihan kiltti. Laulatko sä joulupukille? No, ei oikeastaan. Etkö? Sä vaan otat lahjat vastaan. Mitäs muuta sun jouluun kuuluu? No, ei oikeastaan muuta. Tykkäätkö sä jouluruuista? Kinkusta tai muusta? No, ei oikeastaan. Ai jaa. No, mutta onko sulla joku, Mikael, jolle lähetettäis jouluterveisiä? No. Ei. Eikö? Mitä jos sanotaan, olisiko joulupukille, kannattaisiko lähettää terveisiä nyt? Mulla väsyttää. Ai, väsyttää. No, mutta toivotetaanko kaikille hyvää joulua kuitenkin? Joo. Vilkutaan tonne ja sanotaan. Hyvää joulua.